senttimetriä. Ja sitten Mikko Annala. Nyt on ahtaaja Kokkolan ahtaaja esimies vauhdissa. On tuttu laji. Tiedän sen, että Kokkolassa tätä vedetään ihan melkein töihin mennessään näitä 330 kilon painoja. Hyvä on tahti, hyvä on tahti ja sieltä haetaan. Tuleeko pohja-aita? Ja niin! Ja näin Hannu Lankinen. Ja noin lähti 105 kiloa kevyesti. Ja seuraavana 115, eli kympin nostoilla. Noin 115. Liike ei ollut tasapainoinen, tuomaristo sanoi heti, että uudestaan. Ja otetaan vielä nyt se 115 uudelleen. Tuli niin kevyesti vähän pientä hätiköityä. No niin, siinähän se on. Nuoren miehen mukana tulevaisuuden. Se oli satainen. Ja noin, 110. Seuraavana 120. Ja sieltä kevyesti, kyllä on kyllä 120 on mennyt. Ja sitten 130, edellisen sarjan voittaja sai sen 130. Annalla nyt siellä on Aki Saanen ja 130 kiloa. Ja kevyesti. Hyvä vauhti on Aki. Seuraava 110 kiloa. Nuori, 110 kiloa. 120 kiloa. Ja hienosti 120 kiloa. 100 kiloa. Katsotaan, miten tätä uudestaan. 110 kiloa. Edelleen yhtä kaunista. 120 kiloa. Ja kaunista. 130 kiloa. Ja edelleen yhtä kaunista. 140 kiloa. Mikko. 140 kiloa. Otetaan kunnon hapet sieltä. Ja se on nättiä ja kaunista 150 kiloa. On tuomari Pilli Mientänyt. Kaksi pyöräilystä. Kolme pyöräilystä. Otetaan vaan vielä takaisin. Se oli äsken vasta se. Alva! Oi hyvä! Noin. Sieltä mennään. Tasainen on pari. Tasainen on pari. Kolme pyöräilystä hän tässä olikin. Miehetkin isontunut. Nyt pannaan vähän enää pyöräilyksiä. Nyt on molemmilla siellä. Alva! Ja näin on kolme pyöräilystä molemmilla, tasainen pari. Ja nyt on 90 säkki. 90 säkkiä, mennään rinta rinnan. Lankinen Järvinen, nyt katsotaan kumpiko voittaa, kumpiko voittaa. Anna mennä palloon! Mutta Järvinen otti sen reippaasti ja... Siinä tuntia ja... Näin! Lankinen siellä ja Järvinen vielä ja lähtee. Kolme pyörähdystä. Ensimmäistä käännetään noin. Kaksi. Sahanen Annala. Sahanen on ottanut pienen kaulan. Kolme pyörähdystä on pyöräillet vielä sen jälkeen. Otetaan siihen säkkeen. 90 lentää oikein. 120 syliin. Näin on Mikko päässyt siihen vauhtiin ja siellä on Aki Saanen valmiina. Annetaanpa aplodit ja vielä Mikko sieltä perään sitten. Noin, Mikko Annala. On jo pohjalla vähän lisätty tähän sarjaan. Hyvä lähtee hienosti. Noin. Kolmas levy menossa. Neljäs levy menossa. Ja sieltä tulee. Viides levy. Vauhti on kyllä kova, että... No niin, Hannu! Ja näin ollaan matkassa, Hannu Lankinen. Alas. Tori kiekko siellä. Ensimmäinen kiekko lisäkiekko, eli pohjalla oli jo 20. Ja sitten on jo toinen lisäkiekko. Korreista! Neljä!
Ja sieltä mennään. Heikki Pohjanen. Hienosti. Sinne kolmas. Toinen lisäpaino pohjapaino jälkeen. Nappee vaan siitä ja 5 sekuntia on siis aikaa ja Mikko lähtee hakemaan sieltä. Ensimmäinen. Hienosti. Ota lisäpaino sinne. On nättiä. Se on kaunista. Nyt menee kolmas lisäpaino. Tää valti alkuun, neljäs lisäpaino. Mitä hän saa? Vielä tulee. Vaihdetaan. No järkevää ottaa vaatioon. Hattaa sieltä hiekkoon. Viides lisäpaino. Noniin. Kevettä on. Se oli siinä. Ei vaan se lisäpaino. Siihen noin. Nosta. Noin. Ei tunnu missään. Ei tunnu missään. Kakkonen lähtee. Käy toinen lisäpaino. Kunnolla hattaa. Kolmas lisäpaino. Vaatii. Hyvä vauhti on. Sitten neljäs lisäpaino. Ihan rauhas vaan. Ei ole mitään kiirettä. Nyt on mennyt niin kovaa vauhdilla, että ei mitään. Anna meitä mennä! Mutta mies ei säästele, se oli siinä. Nyt taitaa tulla viides. Pikka se alas. Siinä. Ja kilpikin on vähän vaihtunut, siellä on 24,5 kiloa. Sen verran mistä. Vähän on isonnettu, kun on sarjakin isonnettu. 15! 15 mennyt. Pitää, hyvin pitää. 20! 20, mennäänkö jo puoleen neljään? Tavoiteaika on tässä. Johtoaika siis 23.67. Ja nyt katsotaan, mitä tämä pari maajakko. Minä! Saksat pitää vielä! Mutta siellä hän... Minä vaan! Järvinen pitää ja pitää ja pitää, pitää minä, vaan! Saksat pitää Oikki. Vielä! Aistavaa! Hyvä! Laukaan kunnan kilvet lähtivät kysymään. Hiukakaa pieppiä, hei mitä? 10 mennyt. 10 takana. Seuraavalla 20 aloitetaan. Pysy! Kaks on takana. Hienoa, hienosti kolmonen mennyt. Neljäs, noin, hienosti. Hyvä on tahti, niin muuta kuin kunnolla rutistusta siihen syliin ja rauhoitat ja siitä suoraan ylös. Mennään avustajatkin kaatunut sinne. Kiinni jo vaan siihen. Nyt ei kannata huilata enää. Nyt sen jälkeen saat huilata, kun tämä on suoritus. 20 sekuntia on sulla enää. Nyt on se tällä etappa nyt sinne syliin se. Noin ihan rauhallisesti. Hoina pyrittää täällä, kun sinne ylöstään. Ja sitten menee ja mies meinas mennä mukana. Hän oli nuori mies. Ihan viimeisen suoritukseen. Hienosti lähti palo liikkeelle. Noin. Noin. Mitähän kun on Melonen mun mielestä, joka lähtee nyt. Hyvä. Ja sitten Vitonen. Hyvä tahti on. Jukalla siinä. Kutonen vielä kehii tuohon. Voimaa on, anna mennä vaan! Tahti on niin kuin appaat. Muuta kuin antaa vaan mennä. Seista siellä nyt tänään. Tuolta tsekkaa ja kasi lähtee. Siinä saa 10 suoritukseen. Sieltä vaan.
8 siinä. Mä mennään vaan. 9 seuraavaksi. Ysi tulee sieltä. Vielä pystyy, Nopeasti vielä. Noin. 5 sekuntia. Se oli siinä. Annetaan tuoli. Jukka Järvinen, Hämeenlinna. Uusia kasvoja näissä kekkeroissa. Ja näin. Aki Sahanen valmiina. Ja kakkonen. Hyvä tahti, 75 sekuntia on siis aikaa 130 kilo pientä pallukkoa heitellä tuosta yli. Ja nelonen lähtee. Ja vielä sieltä vitonen. Oi. Seuraavana kutonen. Ja sieltä ylös. Hyvä on tahti, mutta kellossa pitää näyttää kello. 30 sekkaa. Noin 7 lähtee. 30 sekkaa nyt vaan vielä vauhtia ja vähän käpylää. Käpylöitä pannaan ratuloita sinne liikkeelle, että lähtee sinne 9 nyt sitten. 15 sekuntia. Kiitos vähän näitä 10 suoritukseen. Kerkiäkö? Vielä kerkiä täkkiä yli. Noin! Se oli 10. Ja sieltä lähtee Kokkolan miehellä, anteeksi. Mikko ei jätä kestä. Voimaa on. Mikko jaksaa. On 3 mennyt. Hyvä, nyt pääsit tahti. Hyvä. 4 mennyt. Loistavaa. Hyvin, sehän lähtee nyt liikkeelle vasta. Siinä oli vähän alkuverittelyä vaan tuo eka. Mikko, se on kevyttä, kun pelletti. 6, mutta ne taitaa olla nyt menossa juuri. 35 sekkaa. 7 lähtee ja 35 sekkaa. Ja 8 lähtee. 10 suoritus on hyvinkin todennäköistä nytten Mikolla. Hyvä Mikko, jaksaa. Jaksaa hyvin. Saattava maa vaan. 9 lähtee. Hyvä Mikko! Sieltä lähtemään. 9 sinne. Hyvä. Otetaan se 10 vielä paljon kuin velossa. 10 sekuntia. Otetaanpa se 10 siihen. Sahanen. Ja voittajana tänään. Kuka tänään olikaan voittajana? Onko katsomassa mitään tietoa siitä, kuka voitti tänään? Hän on Mikko Annala, 0.34.